Hyvää joulukuun ensimmäistä päivää vuosi 2020, Skuosliiton etätoimisto, Mika Monto, toiminnanjohtaja. Multa välillä kysellään, että mitä me tehdään Skuosliiton toimistolla. Ihan hyvä, että kysytään. Musta se on, vaikka pyritäänkin olemaan avoimia ja läpinäkyviä ja muuta, niin ei se ole aina ihan selvää, että mistä se meidän työpäivä koostuu. On sitä varmaan yritetty jossain vaiheessa avatakin. Ollaan julkaistu meidän palkkoja ja muuta, mutta mä ajattelin, että mä pyhitän tämän velokin nyt silleen, että mä yritän tehdä parhaani kertoakseni, mitä mun oma työpäivä sisältää. Mun työpäivä alkaa 6-7 välillä yleensä, harvoin aikaisemmin, on sitäkin tapahtunut, harvoin myöhempään, on sitäkin tapahtunut joskus. Mun pöydälle yleensä tulee lähes kaikki asiat, mitä tässä maassa liittyy squashiin, pois lukien ehkä harraste-squash-toiminta, harrastepelaaminen, osa seurojen sisäisestä toiminnasta, mutta muuten niin aika pitkälti kaikki asiat on jollain tavalla jossain vaiheessa mun pöydällä. Paljon meidän ja mun työtä on tietysti strategian seuranta, eli mietitään mitä tehdään, mietitään mitä ei tehdä, eli paljon mietitään brändin kirkastamista, seuratoiminnan laadun parantamista, menestystä arvokisoissa ja sitten siihen liittyen toi visio, eli squash on kaikkien tuntuma laji, jota harrastetaan hyvässä seurassa, niin se resonoi hyvin ton strategian kanssa. Siihen me ja minä ainakin pyrin perustamaan sit päätökset, ne mitä päätöksiä mä joudun tekemään, niin yritän vähän sit peilata, että mitäs meidän strategia sanoo näistä. Mä yritän yleensä pitää muutamaa semmoista isompaa asiaa pöydällä. Sellaista asiaa, joihin pääsis keskittymään useamman häiriöttömän tunnin viikossa. Häiriötön tarkoittaa sitä, että maili kiinni, WhatsApp kiinni, puhelin hiljaiselle. Yleensä niitä asioita voi olla 3-5, nyt niitä on ollut ehkä vähän vähemmän, eli johtuen siitä, että tuo EM-kisa ja siihen yhdistettynä koronatilanne on vaatinut suhteettoman paljon hommaa. Eli on tosi paljon palasia, jotka on joutunut laittamaan kasaan ja sitten se, että on saanut ne vielä niin kuin samaan suuntaan, niin sen kanssa joutuu tekemään ihan päivittäin hommia ja useamman minuutin, joskus jopa tunnin. Toinen asia, mikä nyt on EM-kisojen lisäksi ollut, tässä on ollut noi kaikki eettiset ohjeet, kurinpitosäännöstöt, kaikki asiat, mitkä siihen liittyy, eli opetus- ja kulttuuriministeriö tuossa vaatii meiltä, ja ihan hyvä, että ne on myös olemassa, mutta vaatii nyt ensi vuoden alkuun niitä meiltä valmiiksi, niin me ollaan niiden kanssa sitten pelailtu muutaman tyypin kanssa. Et ei ole yksin tarvinnut tehdä sitä hommaa. Muita asioita, jotka nyt tulee ekaksi mieleen, niin mä teen viestintää käytännössä päivittäin. Kirjoitan someen, kirjoitan artikkeleja. Toinen asia on, että KV-suhteet. Mä oon jo tänään puhunut englantia, viime viikolla ranskaa. Kun VSF valitsee uutta presidenttiänsä ensi lauantaina vuosikokouksessa siihen liittyen. Tietysti kotimaan sidosryhmäyhteydet, tärkeimpinä opetus- ja kulttuuriministeriö, olympiakomitea, seurat, hallit, yhteistyökumppanit, muut lajiliitot, etenkin mailapelit. Ne on sellaisia asioita, joihin menee aikaa ja hyvä niin. Niinimään kanssa tehdään valmentajakoulutusta muutamia kertoja vuodessa. Varainhankintaan pitäisi saada menemään enemmän aikaa, mutta sattuneesta syystä niin se on ollut vähän haastavampaa vielä kuin normaalisti. Sitten mä oon tietysti ton Tompan esimies,
tai ehkä pikemminkin sanottuna työpari, että onpa vastuulla tietyt asiat, niin kuin nuoriso ja osittain seurat, mutta onpa myös sekaantuu mun pyynnöstä moneen muuhun asiaan, ja tosi tärkeää, että sekaantuukin, koska muuten taisi todella yksinäistä tämä homma, ja se on hyvä päästä pallottelemaan vähän ideoita siellä sinne Tompan kanssa. Samoin Poku ja Lassen kanssa, ja mua ottaa tosi paljon se, että Poku tekee paljon kilpailujen kanssa edelleen töitä. Lasse tekee päivittäistalouden kanssa töitä, niin ne on sitten niin kuin pois ne jollain tavalla mun pöydältä, että totta kai mä seuraan niitä asioita, mutta mun ei tarvitse olla se päävastuullinen siinä, ja se säästää mulle tosi paljon aikaa. Meillä on pieni organisaatio, joutuu olemaan useamman alan asiantuntija ilman muodollista pätevyyttä mihinkään, tekemään asioita laidasta laitaan, pesemään pyykkiä ja miettimään strategisia valintoja ja kaikkea siltä väliltä. Mä en sano tätä silleen, että mä valittaisin oikeastaan päinvastoin. Tämä on hyvin mielenkiintoista ja mieluummin näin, että asiat tai päivät ei ole samanlaisia, vaan ne on hyvinkin monipuolisia. Mutta ehkä se, että me ei aina päästä sit samaan laatutasoon kuin meidän isommat kaverilajiliitot, niin kuin Lätkäliitto, Korisliitto tai edes Tennis- tai Sulkisliitto. Totta kai me yritetään olla paljon parempia kuin ne, mutta ei aina siihen pystytä. Siinä oikeastaan voi olla, että unohdinkin paljon asioita, mitä tehdään. Ja jos tulee kysymyksiä, niin laittakaa ilman muuta kysymyksiä. Saa soittaa, saa laittaa mailia tai missä tahansa viestimessä sitten laitattekin, niin squash.fi:stä löytyy yhteystiedot ja nimi oli Mika Monto ja toiminnanjohtaja. Se siitä, hyvää loppuvuotta kaikille. Toivotaan, että ensi vuosi on pikkasen parempi kuin tämä vuosi. Se on varmaan kaikilla mielessä. Ja palataan tammikuun alussa asiaan. Kiitokset. Moikka.